Arvoisa rehtori, hyvä yleisö. Käyn tässä esitelmässä läpi laskennallisen kuvantamisen ja mallinnuksen tutkimustani keskittyen erityisesti tomografiaan, valoa ja ääntä käyttäen. Ajatus näkyvän valon käyttämisestä ihmisen kuvantamisessa juontaa juurensa 1900-luvun alkupuolelle. Tuolloin lääkäri Max Cutle tutki rintavaurioiden ja rintasyövän havaitsemista tavallista valkoista valoa käyttäen. Ja hän havaitsi, että kun rintaa valaistiin valolla, pystyttiin erottamaan rintavauriot ja syöpä terveestä kudoksesta. Hän havitteli menetelmästä tuolloin röntgenläpivalaisun kaltaista kuvantamistekniikkaa, mutta se ei toiminut ja vähitellen kehitystyöstä luovuttiin. Tätä tutkimusta seurasi kuitenkin laaja valoa hyödyntävien menetelmien kehitystyö, joka kiihtyi erityisesti laserin keksimisen jälkeen. Nykyään useita valoa hyödyntäviä mittaus-, analysointi- ja kuvantamismenetelmiä on olemassa. Näistä vakiintuneita analysointi- ja mittausmenetelmiä ovat muun muassa pulssioksimetri ja lähi-infrapunaspektroskopia. Ja kuvantamispuolelta löytyy muun muassa optinen koherenssitomografia ja erilaiset mikroskopiatekniikat. Viime aikoina on ollut myös kasvava trendi erilaisissa terveyden ja hyvinvoinnin seurantamenetelmissä, joissa valoa hyödynnetään laajalti. Jos palataan alkuperäiseen ajatukseen ja ihmisen kuvantamiseen valoa käyttäen. Tomografia on tekniikka, jossa kohteesta muodostetaan leikekuvia keräämällä sen pinnalta tietoa kohteeseen syötetyn säteilyn vaimenemisesta ja sironnasta. Mittaustilanteessa siis syötetään kohteeseen säteilyä, aaltoja tai sähkömagneettisia kenttiä ja mitataan eri puolilta tämän läpitulleen säteilyn määrä. Näiden mittauksen perusteella muodostetaan kohteesta leikekuva. Nykyään jo vakiintuneita tomografiamenetelmiä ovat muun muassa röntgentomografia eli CT ja magneettikuvantaminen. Ne ovat erittäin hyviä ja laajalti käytettyjä tomografiamenetelmiä. Silti myös uusia menetelmiä kaivataan. 1990-luvulla alkoi vahva uusien sähkömagneettisten kenttien käyttöön perustuva tomografiamenetelmien kehitystyö. Uusia kehitettyjä menetelmiä ovat muun muassa sähköinen impedanssitomografia ja diffuusiooptinen tomografia. Näitä on tutkittu meidänkin yliopistossa jo vuosia. Näistä diffuusiooptinen tomografia perustuu valon käyttöön. Erityisen kiinnostavaa näissä uusissa kuvantamismenetelmissä on niiden kontrasti. Valon kohdalla puhumme sen tarjoamasta ikkunasta fysiologiaan. Mitä tällä tarkoitetaan? Ensinnäkin, näkyvä punainen ja lähi-infrapunataajuinen valo etenee pisimmälle biologisissa kudoksissa. Tämä voidaan havaita itse myös siten, että asetetaan taskulamppu kämmentä vasten. Tällöin voi havaita punaisen hehkun taskulampun ympäristössä. Lisäksi veden absorptio on matala ja hapettuneen ja ei-hapettuneen hemoglobiinin spektri eroaa toisistaan. Juuri tämä herkkyys veren määrälle ja sen hapettuneisuudelle tarjoaa tietoa kudosten fysiologiasta. Diffuusin optisen tomografian kuvantamistilanteessa kuvannettavan kohteen pinnalle asetetaan valokuitu, jota kautta ohjataan valoa kohteeseen. Läpäisseen valon määrä mitataan eri puolilta kohdetta. Tämän jälkeen siirretään valoa syöttävän kuidun paikkaa ja toistetaan mittaus. Ja tämä toistetaan niin monta kertaa, että saadaan kattava mittaus kohteen ympäriltä. Tässä oikeanpuoleisessa kuvassa näkyy esimerkki mittausasetelmasta ja siinä on musta tankki, jollaista käytämme menetelmäkehityksessä keinotekoisten materiaalien kuvantamisessa. Siinä näkyy kaksi kuitua, josta toinen syöttää ja toinen mittaa valoa. Tästä mitatusta datasta rekonstruoidaan kuva kohteen optisista parametreista. Tyypillisesti absorptio- ja sirontakertoimesta, kuten tässä alla olevassa kuvassa näkyy. Vaihtoehtoisesti voidaan estimoida suoraan myös valoa absorboivien molekyylien konsentraatiot. Tämä kuvan rekonstruktio on huonokuntoinen inversio-ongelma, mikä tarkoittaa, että se on matemaattisesti erittäin vaativa ongelma, jota täytyy lähestyä inversiomatematiikan keinoin. Mitä inversio-ongelmat siis ovat? Inversio-ongelmissa on tavoitteena tehdä päätelmiä tutkittavasta kohteesta epäsuorien havaintojen perusteella. Suuri osa meidän ongelmista on itse asiassa inversio-ongelmia. Myös lämpötilan mittaaminen on epäsuora havainto.
Tämä on kuitenkin hyvin suoraviivainen ja niin oikeastaan helppo ongelma. Inversio-ongelmien tutkimuksessa tutkimme ja kehitämme menetelmiä huonokuntoisiin inversio-ongelmiin. Tämä tarkoittaa ongelmia, joiden ratkaisu ei välttämättä ole yksikäsitteinen tai se on erittäin herkkä virheille mittauksissa tai mallinnuksessa. Tämä tarkoittaa sitä, että pienetkin virheet mittauksissa tai mallinnuksessa voivat aiheuttaa suuria virheitä ratkaisuun. Tästä johtuen näiden ongelmien ratkaisussa käytetään inversiolaskennan menetelmiä. Esimerkiksi diffuusin tomografiaongelman ratkaisussa seuraavia menetelmiä. Ensinnäkin mallinnetaan kuvantamistilanteen fysiikka laskennallisesti. Otetaan huomioon kohteesta tiedettävä ennakkotieto, eli niin sanottu prioritieto. Tällaista voi olla esimerkiksi tieto kohteen olemassa olevien optisten ominaisuuksien odotusarvosta ja niiden jakaumasta. Tai voimme tietää, minkä suuruisia rakenteita voimme kohteessa olettaa olevan. Muotoillaan kuvanrekonstruktio-ongelma minimointiongelmana. Ja ratkaistaan tämä minimointiongelma käyttäen laskennallisia menetelmiä. Diffuusio-optinen tomografia tarjoaa siis ainutlaatuisen kontrastin. Sen huono puoli on se heikko resoluutio. Menetelmän mahdollisia sovelluksia ovat muun muassa rintasyövän havainnointi ja seuranta ja esimerkiksi kemoterapian seuranta ja funktionaaliset aivotutkimukset. Eli sovellukset, joihin liittyy veren määrän ja sen hapettuneisuuden muutoksia. Tämän heikon resoluution parantamiseksi on kehitetty menetelmiä, joissa diffuusio-optinen tomografia yhdistetään muihin kuvantamistekniikoihin. Tällaisia ovat muun muassa erilaiset hybridimenetelmät, joissa yhdistetään kahden kuvantamistekniikan informaatio, tai kytketyn fysiikan menetelmät, joissa yhdistyy kaksi fysiikan ilmiötä. Yksi uusi kytketyn fysiikan ilmiön perustuva kuvantamismenetelmä on fotoakustinen tomografia. Fotoakustisen ilmiön keksi Alexander Graham Bell hänen kehittäessään menetelmää pitkän matkan äänensiirtoon. Hän pilkkoi auringonvaloa ja sai näin aikaan ääntä. Fotoakustisessa ilmiössä valopulssin absorptio siis luo ääntä. Alexander Graham Bellin tuolloin kehittämä fotofon ei kehittynyt tuotteeksi. Mutta fotoakustista ilmiötä sen sijaan hyödynnetään nykyään laajalti erilaisissa analysointi- ja kuvantamisongelmissa. Fotoakustisen tomografian kuvantamistilanteessa kuvannettavaa kohdetta valaistaan lyhyellä valopulssilla. Valon edetessä kohteessa se absorboituu. Absorptio aiheuttaa paineen nousua ja tämä paine etenee ultraäänitaajuisena aaltona, joka voidaan mitata kohteen pinnalta ultraääniantureilla. Tässä on esimerkki kuvaa meidän laboratorion fotoakustisesta mittausasetelmasta. Siinä kohdetta valaistaan lyhyillä punaisen valon pulsseilla ja ultraäänianturi kiertää mittaamassa syntyneitä ultraääniaaltoja. Tämän jälkeen rekonstruoidaan fotoakustinen kuva mitatusta signaalista. Saadaan kuva, jossa tärkeimmät absorbaattorit biologisessa kudoksessa tuottavat ainutlaatuisen kontrastin, joka yhdistyy ultraäänen erinomaiseen resoluutioon. Voidaankin ajatella, että kuvantamistilanteessa ultraääni kantaa optisen kontrastin kohteen pinnalle. Tässä esimerkkikuvassa näkyy fotoakustisia kuvia hiiren päästä, ja siellä erottuu muun muassa verisuonistoa. Meidän laskennallisen kuvantamisen ja mallinnuksen tutkimus on osa inversio-ongelmien tutkimusta. Me kehitämme uusia kuvantamismenetelmiä ja mallinnamme laskennallisesti niihin liittyviä fysiikan ilmiöitä. Me olemme erityisesti kiinnostuneita valon ja ultraäänen käyttöön perustuvista uusista menetelmistä. Meidät löytää soveltuun fysiikan laitokselta Kuopion kampukselta. Me olemme osa laskennallisen fysiikan ja inversio-ongelmien tutkimusryhmää. Meillä on biolääketieteellisen optisen kuvantamisen ja ultraäänitekniikan laboratorio.
Kiitos mielenkiinnostanne.